Hei kaikki ihmiset, olen Sinkku Moviestar-talentista. Ja mulla oli nyt vaan sellaista ilmoitusasiaa teille, että kun siis mun toikolla on nyt nää pinkit housut, että siis se, joka ostaa ne mulle, niin se saa nyt mun panffotyypin. Ja en todellakaan huijaa, koska siis mä oon lopannut sieltä. Ja enkä mä tarvitse sitä enää. Eli se on 32-levunen ja nimi on joku Muffinsi 14 vissiin. Ja niin. Eli siis joku ostaa ne mulle, sit ilmoittaa viestiä, että mä haluan sun panffotyypin. Ja silleen, niin sitten mä annan sen sille. Eli siis kuka tahansa voi saada sen. Eli jos tulee monta hakijaa, tai siis lähettäkää nyt vaan viesti, että kuka haluaa sen, niin kuin että varatkaa vaikka se ja sitten joskus ostakaa se. Mutta vasta silloin kun te olette ostanut sen, ne housut mulle, niin vasta sitten mä annan kaikki tiedot ja siis kaikki ne tiedot ja silleen. Niin, että silleen. Okei, ei mulla ollut muuta asiaa, eli ja paitsi, että mä vois auttaa Famissa tonne 9 leveä, mulla on enää 38 tonnia. Eli se ei ole mitenkään hirveän paljon. Joten olisin tosi kiitollinen, jos auttaisit minua 9 leveä vaikka näiden 2 kuukauden sisällä. Se olisi kivaa. Okei, mutta ei mulla ollut muuta. Ja mun tyyppi on siis Sinkku 100, saa pitää kaveriksi. Paitsi, että mulla ei tällä hetkellä ehkä mahdu kavereita. Kun, no nyt mulla on 59, mutta niin välillä se näyttää 60, välillä 59 ja silleen vaihtelee. Mutta siis mä hyväksyn kaikki yli 7 levyt tyypit. Okei. Mutta hei hei!